Tiedätkö käsitteen peräkammarin poika? 50-luvulla rakennetuissa omakotitaloissa on tyypillisesti yläkerrassa 2 makuuhuonetta ja toinen näistä on niin sanottu peräkammari. Ja suuret ikäluokat kun syntyivät ja varttuivat, niin osa ei koskaan muuttanut pois kotoa, vaan jäivät asumaan siihen lapsuuden kotiinsa sinne peräkammariin. Ja tästä tämä käsite on saanut alkunsa. Edelleen osa näistä suurten ikäluokkien edustajista on työikäisiä, mutta ovat vuosikymmeniä voineet olla poissa työelämästä ja lakanneet myös hakemasta työtä. Mutta tällaisia ihmisiä on nuoremmissakin ikäluokissa ja ne eivät asu missään peräkammareissa, vaan esimerkiksi tämmöisissä lähiöissä suurissa kaupungeissa. Ja ovat aika lailla syrjäytyneessä asemassa. Elinkeinoelämän valtuuskunta on selvittänyt näiden ihmisten lukumäärää, eli kuinka paljon työikäisistä miehistä ei ole töissä eikä edes hae töitä. Ja he on päätyneet tämmöiseen lukuun kuin 79 000. Eli melkein 80 000 miestä on lannistettuja, niin kuin mä sanoisin. Tämän asian nosti esille myös Helsingin Sanomien pääkirjoitus tänään ja totesi siinä aika hyvin, että jo muutamassa kuukaudessa voi ajautua pois opiskelujen tai työelämän polulta. Ja tämmöinen lannistuminen syntyy hyvin helposti, jos on esimerkiksi huonoja kokemuksia työuran alussa. Se voi syntyä jo paljon aikaisemminkin, jos on kotiolot huonot, on koulukiusaamista, eikä saa riittävästi tukea, että pärjäisi koulussa. Ja siitä tilanteesta on sitten hyvin vaikea nousta. Yksi keino, millä tätä voisi ehkäistä, on se, että jokaiselle taattaisi peruskoulun jälkeinen opiskelupaikka. Sen takia minä kannatan oppivelvollisuuden pidentämistä 18 vuoteen. Mutta ennen kaikkea kysymys on siitä, että miten me kohdellaan toisia ihmisiä, miten me opettajat kohdellaan nuoria, miten vanhemmat kohtelee lapsia. Kehu, kiitä ja kannusta on 3 sanaa, jotka pitäisi kaikkien kasvattajien pitää mielessä. Sillä saadaan ihmeitäkin aikaiseksi. Täällä Hermanni Riikonen, Toivoniemi.